Iskä, miksi on niin paljon erivärisiä ihmisiä? No poikani, se johtuu ihan täysin siitä, että kun äiti syö tummaa suklaata, tulee tumma lapsi. Sitten jos se syö vaaleita, tulee vaalea lapsi. Ja jos se syö juustoa, sitten tulee keltainen. Hei, kamulikömmylit, kun me kävellään hidastetusti tätä kameraa kohti, niin tuleeko teille jotain mieleen tästä? Mulle ainakin tulee Dressman mainos, eli musiikkia kehiin. Farkut, 59,90. Miks toi on ikinä hiljaa? Ettekö te kyrväsyille tajua, että nyt on vasta marraskuu? Voi perkele! Ulkovalot voin pihaa omenapuhin ostaa ja kynttilöitä polttaa, mutta mitä vitu joululauluja vielä kuuntele, perkele! Anteeksi, tässä on nyt joku väärinkäsitys. En minä ole Nalle Puh. Haluan vaan maistaa huna... Kyllä minä Nalle Puhin tunnistan. Hän varasti tämän kaupan! Siis hunajaa haluaisin maistaa. Nalle Puh on narkkari, joka vei minun hunajani. Tahdon mä kerto teille jotakin. No, mitä sä tahdot kertoo? Mulla on todella vakava tauti. Mikä tauti mahtaa kyseessä olla? Mikkihiirisyndrooma, mä kuulostan mikkihiireltä! Saatana. Vittu, mä oon ihan käsissä, vittu. Vittu, älä elua sitä korjakuveen, saatana. Pääsee edes tänne, saatana, ämmä, vittu. Helvetti. Mulla on teko tissit, nää ei oo siis aitoja. Ja perukki ampuna naamiosta. Yritin mä leikkiin jottaa barbieta, kunnes tajusin, hitto, se oli täysin turhaa. Ja nyt mä oon ihan rahaton. Poissa onneni on. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, pääsemme näkemään, mitä penkkiurheilu muuttuu moneksi eri urheilulajiksi sekunneissa. Aluksi meillä on vähän kuulantyöntöä, sitten on jalkapalloa, jonkin sortin painia ja nyt se on vaan pahoinpitelyä. Mä vaan soitan tätä pianoa, uskokaa tai älkää soita maailman loppuun. Koulu ja työt ei kiinnosta, mä mieluummin näpytelen tällä soittimella. Onneksi tukea saa Kelasta. Hiiret! Varmaan joutuukin tämmösiin loukkuihin, mutta mä painin ihan eri sarjassa, nimittäin mä oon rotta. Isä Jarmo on taas puussa! Joka hän taas on pukeutunut kissaksi? No niin. Jop! Jarmo perkule, tuo kissapuku ei hämää ketään! Maksa jo ne velat! Pippeli hyppeli pitkin siltää, toivotteli pillylle hyvää iltaa. Katsoi taivaan tähtiä, tahtoi naimaan lähtiä. Katsoi rahaa pussia, ei ollut varadussia. Joo, check. Rannalla hyppeli, tällainen pippeli. Aloilla hillu, karvaton pillu. Minä olen Petteri Saukko ja tervetuloa ASMR-videopaliin. Tänään mä vedän salaattia naamaa vähän. Saatte kuunnella ääniä. No niin, tästä vittu lähtee, vittu hepa ui vittu! Kuis hurisee. Väiski Vemmelsääri opettaa teet vähän tanssimaan. No niin, hei kaikille. Nyt mä puhun tässä. Eli siis tää video ei ole tehty missään yhteistyössä Madlibsin kanssa, vaikka nämä videot onkin Madlibsistä. Toivottavasti nautitte.